Outoja faktoja, jota sä et tiedä. Toka vikaa sä et tuu uskomaan. Nää Voldemortin näköiset apinat asuu Myanmarissa. Ja aina kun sataa, ne joutuu aivastelemaan jatkuvasti. Tää johtuu siitä, että sadevesi valuu niiden sieraimiin, joita nenä ei suojaa. 20 000 mehiläistä seurasi autoa 2 päivän ajan, koska heidän kuningattarensa oli jäänyt auton sisälle jumiin. Harvinaisen geneettisen mutaation takia jotkut ihmiset eivät tunne pelkoa lainkaan vaarallisissa tilanteissa. Tää johtuu siitä, että heidän aivojen mantelitumake on erilainen. Milloin sä tunsit pelkoa viimeksi? Harmaa papukaija ei pelkästään toistele oppimiaan sanoja, vaan se kykenee myös ymmärtämään sanojen merkityksiä ja muistamaan numerosarjoja 3-vuotiaan lapsen tavoin. Eräs vanha ja viisas harmaa papukaija kerran sanoi, että tilaa top 5 faktat, kun valaat nukkuvat veden alla, toinen puolisko niiden valtavista aivoista on aktiivisena ja toinen on levossa. Tän ansiosta ne pystyy nukkuessaan hengittämään veden alla ja olemaan valppaina petojen varalta.